Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum ayyuhal muslimun. Rauhanjohdatuksen seuraajille. Rabbi israh li sadri wa yassirni amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Multa kysyttiin eilen kaunis, tärkeä kysymys. Mutta vastaus siihen on ollut niin iso, ja olen halunnut ottaa sen harkitsevasti ja varovasti. Ja se kysyttiin tekstiviestillä, mutta ei siihen voi vastata niin vaan. Eli se kysymys oli, että muistaakseni, että minkä takia islamin näkökulmasta, islamin mukaan, ja mä voin vaan vastaa mun ymmärryksen mukainen islamin mukaan, vaan mun ymmärryksen mukaan siitä, mitä mä oon opiskellut uskosta. Niin, ja al-Islam on Allahin uskonto, ja Allah tuntee hänen uskontonsa paremmin kuin minä. Mä oon vain pieni tiedonoppilas. Niin kysyttiin, että minkä takia islamin mukaan maailmassa on pahuutta. Niin tuohon kysymyksen vastaamisessa pitäisi oikeastaan vetää aika paljon takapakkia ja tarkistella asioita useimmista näkökulmista. Ensin määritellä, mitä pahuus on. Näin. Koska kyllä, ensin kun mä mietin sitä kysymystä, mun ensimmäinen kysymys itselleni, että onko pahuutta? Onko pahuutta olemassa? Ensinnäkin, ennen kuin mä vastaan, miksi pahuutta on. Ja sitten mä muistin Allahin sanoista esimerkiksi min sharri ma khalaq. Joten shar, se sana pahuus, sitä on olemassa. Allah on puhunut siitä, että pahuutta on luomakunnassa. Näin. Ja profeetan sallallahu alaihi wasallam, profeetta Muhammedin sallallahu alaihi wasallam sanat uskon pilareista, kun hän kertoi, mitä on usko, iman. An tu'mina billah, että uskot Allahin, wa malaikatihi ja hänen enkeleihinsä, wa kutubihi ja hänen kirjoihinsa, wa rusulihi ja hänen lähettiläisiinsä, wal yawmil akhir ja viimeisen päivän, wa tu'mina bil qadar ja uskot qadariin, predestinaation, khairihi wa sharrihi, sen hyvän ja sen pahan. Näin. Joten mä vastasin ensin siihen omaan kysymykseeni, kyllä pahuutta on olemassa. Se mitä qadar, khairihi wa sharrihi, sen hyvä ja paha, niin qadar liittyy Allahin irada, Allahin tahtoon. Ja usko qadarin on osa uskoa Allahin. Eli sekä hyvä että paha maailmassa on olemassa sen takia, että Allah on tahtonut niin. Ja Allah on luonut kaiken, mitä on olemassa. Ja säätänyt sen siten, kuin se on. Ja Allah, hänen tekonsa ovat kaikki täydellisiä hyvyydessä. Niin sen takia, että qadar on Allahin qadar. Ja Allah on täydellinen kaikissa ominaisuuksissaan, kaikissa nimissään ja olemuksessaan ja teoissaan. Niin sen takia mä esitin ensin sen kysymyksen, onko pahuutta edes? Voiko sanoa, että pahuutta on? Joten me voimme sanoa pahuutta on, koska Allah ja hänen lähettilänsä sallallahu alaihi wasallam ovat
käyttäneet sitä sanaa shar, pahuus, joten sitä on. Näin. Mutta shar, pahuus on qadarissa, kohtalossa. Eli Allahin iradatul kauniyya. Kun puhutaan Allahin tahdosta subhanahu wa ta'ala, niin pitää erottaa kahden asian välillä. Ja on heitä, jotka on mennyt harhaan jompaan kumpaan kahdesta suunnasta sen vuoksi, että he eivät ole erottaneet Allahin kahden tahdon välillä. Koska on iradatus shar'iyya ja iradatul kauniyya. Qadar liittyy Allahin iradatul kauniyya, siihen mitä Allah on tahtonut tapahtuvan maailmankaikkeudessa. Hän on kaikki valtias. Ma shaa Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Mitä Allah tahtoi, se on. Ja mitä hän ei tahdo, sitä ei ole. A'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Tiedän, että Allah on kaikki valtias kaikkien ansioiden ylitse. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ja tiedän, että Allahin subhanahu wa ta'ala tieto on kaiken kattava. Qadar, se liittyy tähän Allahin irada tässä maailmassa. Eli Allah on luonut hyvän ja pahan. Allah on luonut meidät ja meidän teot. Mutta me ollaan, jotka tehdään ne teot. Ja Allah on määrännyt meille sen, mitä on hyvä. Ja hän on kieltänyt meiltä sen, mitä on paha. Ja Allah ei koskaan tee vääryyttä kenellekään. Niin Allahin iradatus shar'iyya, lain opillinen tahto, Allahin shar'iyya, Allahin, kun me sanotaan tapahtukoon sinun tahtosi, kun me sanotaan, että me ollaan muslimeita, että me ollaan alistuneita Allahin tahtoon, antautuneita Allahille. Eli me pyritään täyttämään hänen tahtonsa. Kun me puhutaan taqwasta, vanhurskaudesta, tarkoittaa, että me pyritään täyttämään hänen tahtonsa, tottelemaan häntä siinä, mitä hän on määrännyt, toivoen hänen palkkiotaan, ja pysyä loitolla siitä, mitä hän on kieltänyt, peläten hänen rangaistustaan, valolla häneltä, tiedolla häneltä, johdatuksella ja todistella häneltä, hänen johdatuksestaan ja hänen tahdostaan, jonka hän on ilmoittanut meille hänen lähettilänsä Muhammedin kautta, sallallahu alaihi wasallam. Ja sitä ennen Jeesuksen Marian pojan Isa ibn Maryam kautta, sitä ennen Musa alaihi salam ja niin edespäin, niin edespäin. Allah lähetti paljon lähettiläitä, että Muhammed sallallahu alaihi wasallam oli viimeinen heistä. Niin tässä maailmassa koko maailman kaikkeus ja jokainen elollinen ja eloton olento siinä ovat alistuneita Allahin maailmankaikkeudessa tapahtuvalle tahdolle, eli sille kohtalolle, koska Allah on kaikkivaltias luoja. Mutta Allahin lainopillinen tahto, vastuu Allahin uskonnosta, vastuu sen hyvän valitsemisesta ja pahasta luopumisesta meidän teoissa, meidän aikomuksissa ja sanoissa ja teoissa, niin se riippuu meidän tahdosta. Ja meidän tahdot on myös riippuvaisia Allahin tahdosta. Mutta meillä on vastuu siitä. Ja meidän suhteen kautta Allahin, niin me kykenemme vaan täyttää sen vastuun. Me ei pystytä seurata Allahin johdatusta ilman Allahin lupaa, Allahin armoa meitä kohtaan. Me ei pystytä valita sitä, mitä on hyvä ja oikein, ilman että Allah armahti meitä antamalla meille menestyksen.
Ja sitä kautta, jos me pyritään tavoitella Allahin tahtoa ja saavutetaan hänen johdatus, kääntymällä hänen puoleen ja rukoilemme häneltä sitä johdatusta ja tavoittelemaan sitä ja katumalla hänelle, antautumalla hänelle, niin se on mahdollista, että me saavutamme sen johdatuksen ja menestyksen. Ja kun taas, jos me käännetään selkämme Allahille ja me ollaan, että ei meitä voisi vähempää kiinnostaa. Sinä annoit meille kaikki siunaukset, mitä meilläkin on, ja loit meidät, annat meille kuulon, näön ja ymmärryksen, mutta ei meitä kiinnosta. Me käytetään sinun siunaukset sinun tottelemattomuuteen ja me epäuskotaan sinun ja pidetään epäjumalia sinun rinnalla. Niin silloin me ollaan itse valittu mennä harhaan. Ja Allah sanoo, lämmää zääru wa zäägallahu qulubahum. Sitten kun he kääntyivät pois johdatuksesta, Allah eksytti heidän sydämensä harhaan. Eli vaikka Allah tietää, mitä me tullaan valitsemaan, Allah tietää, tullaanko me valitsee tehdä oikein vai väärin, kääntyy hänen puoleen, etsi hänen tahtoa ja rukoilla häneltä anteeksi, armahdusta ja johdatusta. Allah tietää sen. Allah on kaikki tietävä. Allah on ajan yläpuolella. Ei Allah tiedä tulevaisuutta vasta sit, kun se tulee. Tulevaisuus on meille tulevaisuutta. Allah on sen yläpuolella. Allah on luonut ajan. Allah on, joka hallitsee aikaa. Niin meillä itsellämme, kun meillä on tahto, niin me ollaan vastuussa meidän teoista. Niin kuin jotkut ryhmät, he ei osannut erottaa tätä, niin he kiisti qadarin, että ei ole olemassa qadar. He sanoivat, että Allah ei tiedä, mitä me tehdään ennen kuin me tehdään se. Ihmiset on omien tekojensa luojia. Ja he on epäuskovia, jotka väittää näin. Koska he on vahvistanut luojan Allahin rinnalle. Ja he on solvannut Allahia epätäydellisyydellä. Että hän ei ole kaikki tietävä. A'udhu billah, subhanallah. Amma yasifun. Allah on korkealla siitä täydellisempi, mitä he hänestä kuvailevat. Kun taas toinen ryhmä on mennyt toiseen äärimmäisyyteen. He väittävät, että meillä ei ole omaa tahtoa. Allah pakottaa meidät meidän tekoihin. Me ollaan vaan niin kuin lehdet puissa. Lehdet tuulessa. Me ei voida niin kuin valita, mihin me laskeudutaan. Me ei voida valita, mihin suuntaan me käännytään. Joten he on kiistänyt Allahin oikeudenmukaisuuden ja Allahin viisauden. Koska he on väittänyt toisin sanoen, että Allah on väärintekijä. Meidän väärät teot, ne on oikeasti meidän tekoja. Ei Allah tee vääryyttä. Mutta Allahin teoista, subhanahu wa ta'ala, on, että Allah on sallinut meidän tehdä ne teot, mitkä ovat väärin myös meiltä. Ja Allahin täydelliset teot ovat meidän epätäydellisten tekojen takana. Ettekö te näe? Alkakaa pohtia esimerkkejä teidän elämässä. Muistakaa Allahin. Ihailkaa Allahin. Tuntekaa Allahin oikeudenmukaisuus ja armollisuus ja täydellisyys ja kauneus ja majesteettisuus ja viisaus ja kaikkitietävyys ja kaikki voipaisuus ja mahtavuus. Siinä kaikessa, mitä te koette ja mitä te näette. Kaikessa kanssakäymisissä, kaikkien luotujen välillä. Teidän on itsessänne. Fi anfusikum afala tubsirun. Kaikessa maailman kaikkeudessa luomakunnassa on merkkejä Allahista. Mikä tahansa esimerkki mistä tahansa teosta. Kun te teette jonkun virheen, se on teiltä virhe. Mutta se ei ole virhe kaikki valtialta, jonka teko se on. Että hän on määrännyt sen tapahtuvan maailman kaikkeudessa. Ja jos te katsotte
kokonaiskuvaa, yritätte katsoa oman egonne yläpuolelta, niin te voitte nähdä siitä jotain. Te voitte nähdä siitä jotain. Itse asiassa ateistit on myös mennyt kaderin suhteen, monet niistä, jotka sanoo olevansa ateisteja, niin ne on mennyt kaderin suhteen harhaan myös. Koska jokainen tietää fitrassaan, kuka Allah on. Jokainen syntymästä asti tuntee Allahin ja hänen herruutensa. Ja tietää, että Allah on oikeudenmukainen ja kaikkivaltias ja armollinen ja antelias ja hyvä ja rakastaa hyvyyttä ja niin edespäin. Niin sitten ne käyttää sitä, että ne tietää, kuka Allah on, todisteena, että Allah ei voi olla olemassa, koska ne on todellisuudessa ylimielisiä ja kiittämättömiä. Koska ne katsoo tätä maailmaa, mun mielestä tämä ei ole oikeudenmukaista. Joten Allahille ei ollut oikeutta sallia tämän tapahtuvan, joten ei Allahi ole olemassa. Vaikka tietää. Jos Allah olisi väärintekijä, silti Allah voisi olla kaikkivaltias. Joten mitä te väitätte? Miten se on todiste siitä, että Allah ei voi olla olemassa? Koska kaikkivaltias Jumala voisi olla väärintekijä. Niin ei se ole todiste, jos te näette teidän mielestä maailmassa vääryyttä. Että Jumalaa ei olisi olemassa. Ei, vaan ne tietää, että Allah on oikeudenmukainen. Mutta ne on niin typeriä, ylimielisiä idiootteja, että ne on kiistänyt Allahin sillä valheella itselleen, vaikka ne tietää, kuka Allah on. Koska ne on unohtaneet, että Allah on viisain. Allahin viisaus on ääretön. Allahin viisaus on suurempi kuin sun pienet aivot. Allahin oikeudenmukaisuus on suurempi kuin sun alhaiset halut ja sun kuvitteellinen ylevä moraali. Mikä sinä oot? Allah loi sut siemennesteestä. Mikä sä voit olla tuomitsemaan häntä? Hän tuomitsee sinut. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Häneltä ei kuulustella siitä, mitä hän tekee. Heiltä tullaan kuulustelemaan. Joten se, mitä Allah tekee viisaudesta. Sen vuoksi ei ole olemassa mitään puhtaasti pahaa. Ei ole olemassa mitään puhtaasti pahaa. Koska kaiken takana on Allahin hyvyys. Kaiken takana on Allahin teot. Ja mikä Allahin teoista ei ole mitään paitsi puhtaasti hyvä. Näin. Ymmärtää, joka ymmärtää. Ja on ymmärtämät, joka ei ymmärrä. Luuletteko te, että ihmiset voi olla koskaan ymmärtää kaikkea Allahin viisaudesta? Luuletteko te, että me voidaan ymmärtää Allah, käsitellistä Allah meidän tiedolla? La yuhituna bihi ilmaa. Ei me pystytä. Mutta meitä edellytetään uskomaan ja olettamaan Herrastamme hyvää, eikä epäuskomaan häneen, eikä olemaan kiittämättömiä, vaan antautumaan hänelle tottelevaisuudella, sillä muuten me ollaan syitä itse syyllisiä siihen, että maailmassa on pahuutta, koska silloin me olemme pahuuden edustajia. Hyvyys on saavutettavissa ainoastaan alistumalla Jumalan tahtoon, Jumalan, joka on hyvä ja hänen tahtonsa on hyvä. Ja hänen määräyksensä ja käskynsä ovat edellytykset hyvyydelle. Joten maailmassa on pahuutta sen takia, kun me ollaan hänelle tottelemattomia. Mutta me ei pystyttäisi siihen ilman, että hän on sallinut sen. Ja hän ei ole sallinut sitä ilman, että sen takana on hänen hyvyytensä. Jämkuruuna wa jämkurullahu wallahu khairul maakirin. He juonittelee juonia. Kaiken maailman pahantekijät juonittelee pahoja juonia. Ja Allah suunnittelee myös. Ja Allah on paras heistä, jotka tekee suunnitelmia. Allahin suunnitelma on se, joka toteutuu. Ja lopussa kiitos seisoo heille, niin kuin sanotaan. Lopussa kiitos seisoo heille, jotka ansaitsee hyvän palkkion Allahin luona. Ja paha saa myöskin palkkionsa tuomiopäivänä.
Kun taas yksi aspekti, mistä tähän kysymykseen voi myös vastata, tai mitä siihen saattaa liittyä, koska tämä yksi pieni lause, että miksi maailmassa on pahuutta, voi sisältää paljon. Välttämättä joku ei tarkoita sitä, että miksi Allah sallii pahantekijöiden tehdä pahuutta, vaan joku voi tarkoittaa sillä, että miksi maailmassa on sairautta, tai miksi mun kengässä on kivi, tai se hiertää mua, tai miksi mä oon väsynyt, mä en jaksa enää. Niin, tämä kysymys, tästä on useampi aspekti, miten vastaa siihen myös. Yksi niistä on se, että se liittyy ihmisten synteihin. Ihmisten syntien takia maailman koettelemukset aina lisääntyy. Ja siitä ei kärsi pelkästään se ihminen, joka on syntinen. Ja jos ihmiset, koko ihmiskunta tekisi nyt katumuksen Allahille ja antautuisi hänen tahdolleen, niin miten paljon sairauksia, koettelemuksia ja pahuutta poistuisi ja siunausta tulisi tilalle. Ja köyhyyttä ja nälänhätä oikeasti. Koska me itse ollaan kirottu itsemme ja lähetetty tähän maailmaan kirousta meidän omalla tottelemattomuudella ja kapinoinnilla Allahin kohtaan. Subhanahu wa ta'ala. Miksi hän on meille vihainen, niin sen vuoksi maailmassa tulee koettelemuksia enemmän. Mutta niin kauan kun hyvät ihmiset pyrkii myös korjaamaan maailman pahuutta ja levittämään hyvyyttä, ja joka kerta kun lipsahtaa, pyytää Allahilta anteeksi ja katuu hänelle ja pyrkii parempaan ja korvaa vääryytensä hyvyydellä, niin armo jatkuu. Ja heille on suojelus ja lopullinen voitto. Koska Allah auttaa heitä, jotka auttavat hänen tahtonsa täyttymistä hänen valtakunnassaan. Näin. Joskus Allah rankaisee epäuskovia. Vaikka sanotaan maanjäristyksillä, pyörremyrskyillä, tulvilla. Allah subhanahu wa ta'ala on sanonut siitä sellaisesta maallisesta rangaistuksesta, mistä ei kuitenkaan koituisi koko kansan tuho. Se on adabul adna. Se on läheisempi, alhaisempi niin kuin rangaistus, joka on tässä maailmassa. Dunal adabil akbar, ennen sitä suurta rangaistusta, mikä heitä odottaa sen mukaan, mitä he on ansainnut kuoleman jälkeen. La'allahum yarji'un, jotta he kääntyisivät takaisin. Jotta he palaisivat fitraan, jotta he kääntyisivät Allahin puoleen, jonka he on tuntenut hänen herranaan siitä asti, kun he on syntynyt tähän maailmaan. Ja jolla heillä on se tieto ja tietoisuus, että hän on heidän herransa, Jumalansa, kaikki valtias, joka vastaa rukoukseen. Hän on yksi oikeus tulla palvotuksi. Ja hänen tahto on hyvä ja hänen tahtoa meidän pitäisi toteuttaa. Jotta he palaisivat takaisin. He ymmärtäisivät, tämä on rangaistus heidän synneistään. Että he tekisivät katumuksen ennen kuin se helvetin tulee ikuinen rangaistus odottaa heitä ja kohtaa heidät. Ja sitten on myöhäistä katua. Näin. Kun taas heidän joukossaan on uskovia ja hyviä ja pikkulapsia, jotka ei ole vastuussa enää, niin Allah ei tee vääryyttä kenellekään, kuten sanottu. Allah ei ole koskaan tehnyt vääryyttä kenellekään. Tuomion päivänä jokainen tulee näkemään, miten Allahin oikeus toteutuu. Vaikka tässä maailmassa me ei vielä nähdä sitä aina. Esimerkiksi ne, jotka kuolee fitran tilassa, että ne ei ole eksynyt
siihen kaikkeen epäjumalan palvontaan ja epäuskoon ja valheuskontoihin ja ateismiin ja mihin lie synteihin ja tottelemattomuuteen ja Allahin vastaan. Vaan ne on kuollut puhtaina. Niin he menee paratiisiin. Mikä ei ole kehotus siitä, että lasten pitäisi tehdä itsemurhaa ennen kuin he tulee vastuullisen ikään. Koska Allah tietää, mitä he olisivat tulleet tekemään. Mutta se on vaan sen vuoksi, mä mainitsen, että Allah tekee oikeuden. Näin. Ja mitä kauemmin hyvä uskova elää, sitä parempi se on hänelle. Mitä kauemmin elää, se on parempi, koska kun elämä on pidempi, voi tehdä enemmän hyviä tekoja ja päästä korkeammalle paratiisiin. Jos on elänyt huonosti, sit voi tehdä katumuksen ja sen jälkeen elää koko loppuelämänsä tehdä hyviä tekoja, niin sitten ne kaikki menneet synnitkin muutetaan hyviksi teoiksi. Ja saa anteeksi. Toinen aspekti, jos palataan siihen, minkä takia pahuutta tapahtuu, niin kun, jos ajatellaan pahuudeksi vaikka näitä luonnonkatastrofeja tai koettelmuksia tai nälähäktää tai niin edespäin. Niin kuin mä sanoin, syntejen vuoksi esimerkiksi sadetta ei tule, ihmisten syntien vuoksi. Ja eläimetkin kärsii siitä. Kun ihmiset tekee katumuksia ja palaa Allahin luokse, rukoilee häneltä anteeksi. Sen takia iso osa salatul istisqa, kun muslimimaissa on esimerkiksi kuivuutta, niin muslimimaiden hallitsija, niin kuin Saudi-Arabiassa esimerkiksi aina kun on kuivuutta, niin kuningas määrää salatul istisqa, rukoilkaa sadetta. Ja sitten menee rukoilemaan, tekee katumuksen, pyytää Allahilta anteeksi ja pilvet tulee taivaalle alkaa sataa. Koska katumus on se keino, syntien anteeksi pyytäminen on se keino saada se koettelemus nostettua. Että Allah armahtaa antaa anteeksi, niin sitten armo tulee takaisin. Niin kuin Allah on sanonut, وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Jos vaan he olisivat uskoneet ja olleet vanhurskaita, pyrkineet täyttää Allahin tahdon, olisimme avanneet heille siunaukset taivaasta ja maan päältä. Allah antakoon meille anteeksi. Ja myöskin, jos kysytään, miksi Allah koettelee uskovia. Profeetta Muhammad s.a.w. on sanonut, tai sanotaan ensin tämä. Häneltä kysyttiin, man ashaddu nas bala'an, ketkä ihmisestä on kaikkein eniten koeteltuja? Hän sanoi, al-anbiya, profeetat. Profeetat, hän ja muut profeetat hänen veljestään. Sen jälkeen hyvät ihmiset, jotka on heidän kaltaisia, jotka on lähempänä profeettojen ominaisuuksia. Ja että henkilöä koetellaan sen mukaisesti, millä tasolla hänen usko on. Ja myöskin hän sanoi, että ei ole mitään vaikeuksia. En muista sitä hadiithia yksityiskohtaisesti. Siinä mainittiin esimerkiksi niin kuin piikkikin. Vaikka, niin kuin mä sanoin aiemmin, joku kengässä oleva joku kivi. Sekin voi olla. Tai vaikeuksia, huolia, murheita, sairautta. Paitsi että Allah puhdistaa heitä sen kautta heidän synneistä.
Bismillah, mä etin sen hadithin itse asiassa tässä välissä. Se on Sahih al-Bukharissa an الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت että Aisha, profeetan vaimo, sallallahu alaihi wasallam sanoi, Allah onko hänen tyytyväinen, qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahin lähettiläs sallallahu alaihi wasallam sanoi, ma min musibatin tusibu al-muslim, ma min musibatin tusibu al-muslim, illa kaffara Allahu biha anhu hatta ash-shawkata yushakuha. Mikä merkitsee, että ei ole mitään vaikeutta, koettelemusta, katastrofia, jotain onnettomuutta, jotain musiiba. Kun sä oot jossain vaikeassa tilanteessa, se on musiiba. Ei ole mitään sellaista uskovalle tai itse asiassa muslimille. Muslim on se sana, mitä tässä käytetään. Koska kaikki muslimit ei ole uskovan tasolla, vaikka he olisi jotain uskoa, mutta monet muslimit on vähäuskoisia. Niin ei ole pientäkään musiiba muslimilla. Ma min musibatin tusabul muslima illa kaffara Allahu biha anhu. Paitsi että Allah puhdistaa heiltä heidän syntejä sillä. Allah hyvittää heille heidän puolestaan sen, että heitä odottaa mahdollisesti rangaistus tuon puoleisessa niistä synneistään, joten Allah pyyhkii ne synnit pois koettelemalla heitä, koska he ei ole tajunnut tehdä katumusta. He ei ole pyytänyt anteeksi, heillä on syntejä. Allah on niin armollinen, että Allah antaa heille vaikeuksia toisensa jälkeen, kunnes heidän tili on tyhjä synneistä. Hatta shauka yushakuha. Jopa shauka, eli piikki, niin kuin mä sanon, joka häntä pistää. Vaikka niin kuin ruusupensaissa on piikkejä. Subhanallah. Joten se on yksi syy, minkä takia Allah koettelee heitä, joita hän rakastaa. Ja profeetta sallallahu alaihi wasallam sanoi, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum. Jos Allah rakastaa jotain väkeä, hän koettelee heitä. Ja koettelemukset ei ole pelkästään sitä paitsi vaikeuksia. Myös siunaukset on koettelemuksia. Jotkut luulee, että jos niillä menee hyvin, niin sitten se tarkoittaa, että nyt ne on niin kuin matkalla paratiisiin. Ei. Joskus Allah antaa siunauksia jollekin henkilölle sen takia, että Allah on hänelle vihainen. Allah antaa hänelle siunauksia tässä maailmassa, niin että hän luulee, että kaikki on hyvin, eikä käänny Allahin puoleen, eikä tee katumusta, koska siitä häntä odottaa vielä isompi rangaistus kaikesta siitä hänen epäuskosta ja tottelemattomuudesta ja synnistä ja kapinasta ja vääryydestä kuoleman jälkeen. Subhanallah. Me ei olla turvassa Allahilta. Ja ainoastaan tekopyhät ja uskovat kuvittelee olevansa. Joten uskova, hänen asiat on aina hyvin. Allah koettelee häntä, hän on kärsivällinen. Allah koettelee häntä vaikeudella, hän on kärsivällinen. Se on parempi hänelle. Allah koettelee häntä hyvällä, hän on kiitollinen. Ilolla, hän on kiitollinen. Ja se on parempi hänelle. Ei kenelläkään ole niin hyviä asiat kuin uskova. Jos hänet tulee vaikeuksiakin, niin Allah puhdistaa häntä hänen synneistään. Tai kohottaa hänen tasoa paratiisissa. Koska sanotaanko me esimerkiksi profeetoista, kun Allah koetteli heitä, niin Allah puhdisti heitä heidän synneistään. Ei, paratiisissa on tasoja. On tasoja paratiisissa, joita ei voi saavuttaa edes teoilla
Vaikka olisi parhaat ihmiset tehnyt parhaita tekoja, niin kuin profeetat olivat, rauha ja siunaus heille. Niin Allah antaa vaikeuksia tässä maailmassa ja koettelemuksia, ja sitten kun on kärsivällinen Allahin vuoksi siinä hänen määräämässään kohtalossaan, ja silti yrittää kaikkensa täyttää Allahin tahdon hänen valtakunnassaan, niin Allah kohottaa korkeammalle, kunnes saavuttaa sen niin korkean tason paratiisissa, mitä Allah on sulle tahtonut, mihin sä et olisi voinut saavuttaa ilman, että sä oot käynyt läpi ne koettelemukset. Ja sitten kolmas syy, kääntääkseen ihmiset tai djinnit, koska ihmisillä ja djinneillä on se sama vastuu islamista. Kääntääkseen heidän sydämet, kääntääkseen heidän Allahin puoleen. Koska silloin kun meillä on helppoa, miten usein sitten me unohdetaan Allah. Miten usein ja paljon me unohdetaan Allah, jos meillä on liian helppoa. Ja jos meillä on niin paljon kaikkea luksusta, niin miten helposti me tehdään vääryyttä itsellemme Allahin siunaukselle ja ei tajuta. Mutta sitten kun meillä alkaa tulee ne koettelmukset kerääntyä, esimerkiksi uskova alkaa miettiä, hei miksi mulla käy näitä juttuja, mitä mä oon mokannut, mistä synneistä Allah puhdistaa mua, että mä pyydän niitä anteeksi enkä tee niitä enää. Mistä synneistä, mitä mä oon unohtanut, mutta Allah ei ole unohtanut. Mistä synneistä, mitä mä en ole huomannut, mutta Allahille ne on ollut vakavia ja mä en ole pitänyt niitä minä. Joten uskovalle se on kaikki hyvä, koska se vahvistaa hänen uskoaan ja hänen suhdetta Allahin kanssa. Voi olla joku henkilö on niin kovissa kivuissa, oli se sitten fyysistä kipua tai sydämen, jos vaikka läheisiä kuolee, niin se kääntää hänet sydämessään niin puhtaasti ja niin täysin Allahin puoleen, että hän ei ole koskaan rukoillut niin sydämestään. Ja sitten sen vuoksi, että hän muistaa Allahin koko sydämestään, hän saavuttaa sellaisen rauhan ja sellaisen puhtauden ja sellaisen ilon, mitä hän ei koskaan maistanut mistään maallisesta nautinnosta. Se on myös yksi syy. Ja myöskin silloin saavuttaa elämän tarkoituksen, koska Allah ei ole luonut meitä tähän maailmaan, että tämä maailma olisi meidän paratiisi. Allah on luonut tämän maailman kyllä meitä varten, mutta Allah on luonut meidät palvomaan häntä. Joten toivottavasti tässä oli vastauksia siihen kysymykseen. Mä pyydän anteeksi, että tästä tuli pitkä vastaus, mutta kun se kysymys ei ollut semmoinen, mihin voi vastata lyhyesti. Mutta nyt mä näen, että mä oon vastannut kaikkiin aspekteihin sitä kysymystä jonkin verran edes tyydyttävästi itseni mielestä, jotta se ei herätä vaan valtavasti lisäkysymyksiä eteenpäin. Mutta jokaisen kuuluisi pohtia. Jokaisen kuuluisi pohtia Allahin hyvyyttä, Allahin oikeudenmukaisuutta, Allahin armollisuutta. Tiedättekö te shia-muslimit? Niin yksi niiden imami sanoi mulle joskus, kun nehän kiistää kaikki Allahin ominaisuudet, niin mä sanoin hänelle joskus niin kuin siitä, että miten ei ole olemassa mitä. Mä en näe, että maailmassa on pahuutta, koska kaikki on Allahin oikeudenmukaisuudesta, armosta ja hyvyydestä. Allah on kaikki valtias. Niin hän sanoi, että ai noinko uskova ajattelee. Ja Allah häntä johdattakoon suoralle tielle ja meitä kaikkia.